Hyvää iltaa teille. Minä olen Hannula. Raimo J. Hannula. Riistoporvari. No, nyt minä olen jo kyllä tosi vetäytynyt sivuun aktiiviriistosta. Viettelen näitä hyvin ansaittuja eläkepäiviäni täällä Monte Carlos. Tämän hehkuvan kuuman taivaan alla. Naapureinani kansainvälisen jetset-elämän kiintotähtiä, sutenöörejä ja väärin pelaajia, kikoloita, huoria, formula-ajajia. No näitä te tiedätte. Vaikka minä olenkin nyt jo sivussa itse riistotapahtumista, niin kyllä minä seuraan kansainvälisen ja ennen kaikkea kotimaasi Suomen kentän liikehdintään. Minä olen aina valmis antamaan konsultoivaa apuani ja käytännön ryöstöohjeita nouseville nuorille aloitteleville porvareille ja pikkurosvoille. Oi kuulkaa, kaukana takana ovat ne ajat, jolloin vielä saattoi päästä alkuun potkimalla mummoja ja ryöstämällä näiden eläkerahat. Nyt täytyy panostaa heti suoraan suurryöstöihin ja kansainvälisillä markkinoilla. Minä aloitin kotoisasti. Minä myin oman äitini. Minun urani, se on ollut aina nousu johtoista. Sillä minä olen ajatellut aina vain omaa etuani ja haukkunut oravaa. Kun minä lähdin kotoani, minä poika näin tuhkatkin pesästä. Sen jälkeen minä ajoin suoraan naapuriin sammutetuin lyhdyin ja riistin leskeltä hänen viimeisen robonsa. Leski paralta hänen hikisen kolikkonsa. Sen jälkeen minä rosvosin lapselta, tuolta nälkäiseltä paitaressulta, leivän hänen suustaan. Ja sen jälkeen minä ajoin koko porukan pakkaseen värjettelemään viluissa. Näin hankituin kokemuksen ja alkupääoman turvin. Minä siirryinkin valjastamaan ihmisiä suurpääoman ikeeseen. Ja kun minä olin imenyt kyllikseni verta, työläisen tuoretta, tervettä verta, minä annoinkin kenkää tuhansille työntekijöille. Ylipäänsäkin minä olen pyrkinyt aina kusemaan työläistä silmää kaikissa mahdollisissa tilanteissa. Minun mittarin operaationi, se oli maani myyminen eniten tarjoavalle. Nykyisin Suomen omistaa erään argentiinalaisen petrokemian yhtymän johtaja, hyvä ystäväni, José Miguel Carreega. Nyt näin ajatellen, niin kyllä tuo kaikki tuntuu kovin helpolta ja yksinkertaiselta. Mutta ei se silloin paljon naurattanut. Kynnet verillä oli rahansa ryöstettävä. Olihan se elämää. Eikä mitään kituelämää. Sen täytyy olla minun naapureni Vitalis Kerulaitis, tennismiljonääri. Hei, Vitalis, take it easy, your ball is here. Oh yeah, thank you. Yeah, Raimo G. Yeah, he's my true friend. Yeah, really good man.
Finisper!